Mutta aloitetaan Edward Snowdenin tietovuodoista. Kesän alussa tietovuotaja Edward Snowden kertoi sen, mitä moni on epäillyt jo vuosien ajan. Yhdysvallat harjoittaa kotimaassa ja ulkomailla laajamittaista tietoliikennevakoilua. Vaan mistä kaikki alkoikaan? Sitä varten on mentävä toiseen maailmansotaan. Japanin hyökkäys Pearl Harborin yllätti Yhdysvallat housut kintuissa. Lopulta amerikkalaisten onnistui kuitenkin murtaa japanilaisen laivaston käyttämä salakieli ja kääntää mahdottomalta näyttävän meritaistelu voitoksi. Sodan päättymisen jälkeen tietovakoilusta tuli erottamaton osa Yhdysvaltojen toimintaa. Nyt paljastuneet vakoiluohjelmat taas pohjautuvat Patriot Act-lakiin, joka hyväksyttiin Yhdysvalloissa vuoden 2001 terrori-iskujen jälkimainingeissa. Tietovuotojen myötä on alkanut selvitä, kuinka Yhdysvallat on tavallisten kansalaisten lisäksi vakoillut Euroopan unionia ja muita liittolaisiaan salakuuntelemalla näiden lähetystöjä. Paljastusten mukaan Yhdysvallat olisi myös kerännyt tietoja brasilialaisten viestiliikenteestä. Urkinta ei rajoitu vain Yhdysvaltoihin. Vuotojen mukaan myös Iso-Britannia vakoilee tietoliikennettä. Ranskallakin väitetään olevan tarkkailuohjelma omille kansalaisilleen. Der Spiegel-lehti taas uutisoi, että Yhdysvaltain kansallinen turvallisuusvirasto ja Saksa tekevät laajaa vakoiluyhteistyötä. Kyse on todennäköisesti jopa ihan maailmanhistoriallisesti yhdestä isommasta vuodosta, mitä on koskaan tehty turvallisuuspalvelun suhteen. Se vielä, että nämä tiedot on päätynyt nyt julkisuuteen, ei toiselle tiedustelupalvelulle, tekee tästä oikeastaan täysin ainutlaatuisen. The Guardianin Edward Snowdenilta saamien tietojen mukaan ohjelmistojätti Microsoft on toiminut yhteistyössä Yhdysvaltojen turvallisuusvirasto NSA:n kanssa antamalla pääsyn käyttäjiensä sähköposteihin. Urkintakohun lopullista laajuutta voi vain arvailla. The Guardianista on kerrottu, että nyt ollaan noin puolessa välissä näiden muotojen julkaisemista, että tosiaan nyt on nähty vasta alku ja toinen puolisko on vielä tulossa, eli todella mielenkiintoista nähdä, että mitä heillä on sitten varastossa. Kansainvälisen oikeuden professori Martti Koskenniemi, tervetuloa A-studioon. NSA:n toiminnasta on tiedetty ennenkin. Mikä näissä Snowdenin vuodoissa nyt on uutta? No sanoisin niin, että siinä on kaksi asiaa. Ensinnäkin ne mahdollistaa meitä tarkastelemaan tätä Yhdysvaltain vakoilutoimintaa kokonaisuutena, näkemään kuinka massiivisesta toiminnasta on kysymys. Toisaalta tästä perinteisestä vakoilusta, mikrofoneja, salakuuntelua ja niin edelleen, mutta toisaalta ja ennen kaikkea tästä kansalaisten, sekä Yhdysvaltain kansalaisten että ei-amerikkalaisten viestien kuuntelemisesta. Ja siinähän on tultu aivan valtaviin lukuihin näiden paljastusten mukaan. Viime joulukuussa yritettiin triljoonan tietoyksikön määrä siellä NSA:ssa. Toisaalta ennen kaikkea on tämä massiivisuus. Toisaalta sitten me nyt näemme myöskin yksityiskohtia tästä. Kykenemme lukemaan tämän niin sanotun salaisen turvallisuustuomioistuimen päätöksiä. Näemme, että millä perusteella näitä päätöksiä annetaan ja keihin ne ovat kohdistuneet. Tässä insertissähän sanottiin, että epäillään, että Microsoft on luovuttanut sähköpostitietoja Yhdysvaltain viranomaisille. Itse asiassa kaikki suurimmat amerikkalaiset tietoliikenneyhtiöt ovat näin tehneet ja ne ovat tehneet näin massiivisesti. Ja nyt meillä on siellä tämän turvallisuustuomioistuimen päätös, joka on nyt sitten paljastettu, joka koskee amerikkalaista puhelinyhtiö Verizonia. Maaliskuulta tehty päätös, jossa tämä Verizon velvoitetaan joka päivä luovuttamaan tiedot puhelinliikenteestään 3 kuukauden ajan, ja tämä päätös sitten uusitaan aina 3 kuukautta kerralla. Kaksi asiaa. Toisaalta tämä massiivisuus, toisaalta ne yksityiskohdat. No miten te arvioitte, kuinka monta terrori-iskua tällä tietourkinnalla on pystytty estämään? Ei kukaan pysty sitä määrittelemään. Tässä me olemme vähän sellaisessa vaikeassa tilanteessa. Turvallisuusviranomaiset voivat tietysti itse heittää minkä tahansa luvun, ja kukaan ei pysty sitä kriittisesti arvioimaan. Turvallisuusviranomaiset ovat tässä tällä tavalla, kuten myös monella muulla tavalla, itse tavallaan oman toimivaltansa määrittäjiä. Tämä on tietysti hyvin huolestuttavaa, varsinkin poliittisten päätöksentekijöiden kannalta. Eikä kukaan pysty arvioimaan, että olisiko nämä terrori-iskut, mahdolliset terrori-iskut pystytty estämään muilla keinoin. Mutta onko meillä tietoa siitä, että
että kuinka monen ihmisen, yksityisen ihmisen tietoja on käyty läpi, jos oletetaan, että on saatu estettyä terrori-isku? No, tässä tietovuodossa on valtava määrä materiaalia ja sen analysointi on vielä kesken. Puolet on vielä analysoimatta, mutta sieltä käy ilmi esimerkiksi tällainen tieto, että kun näitä yhteystietoja joulukuussa 2012 oli Yhdysvalloilla 1 000 000,000, niin viranomaisten oman käsityksen mukaan näistä noin puolet on saatu käydyksi läpi. Mutta toisaalta, jos näillä tiedoilla on saatu yksikin kuolettava terrori-isku estettyä, niin eikö tällainen urkinta ole jollain lailla legitiimiä tai hyväksyttävää? Valistunut itsevaltius 1600- ja 1700-luvulla perusteli omaa itsevaltiuttansa juuri sillä, että kansalaisten on turvallista olla. Ja niinhän se on, että aina joidenkin kansalaisten on turvallista olla silloin, kun eletään tällaisessa valvontayhteiskunnassa, sellaisessa orwellilaisessa maailmassa, jota tämä nyt tietovuoto nyt meille on tarjoamassa. Suostuisitteko itse antamaan lukuoikeuden teidän sähköposteihinne, jos sillä pystyttäisiin takaamaan varmasti turvallisuutta ihmisille enemmän? Tämä kysymys sisältää semmoisen edellytyksen tai ehdon, jota mä en oikein ymmärrä. Miten sillä voitaisiin taata muiden ihmisten turvallisuutta? Tässä on valtava luottamus Yhdysvalloissa näihin turvallisuusviranomaisiin. Ajatellaan, että he toimivat kaikkien parhaaksi ja että väärinkäytöksiä ei tapahdu. Ja itse aina ihmettelen sitä, että miksei ihmisillä ole mielikuvitusta ajatella, että ehkä seuraava hallinto ei olekaan samanlainen kuin nyt. Mitä me tiedämme, kuka Yhdysvalloissa on turvallisuuspuolen päällikkönä 50 vuoden päästä. Kun nämä tiedot on kerran kerätty sinne ja nythän käydään keskustelua siitä, että voidaanko niitä tuhota ylipäänsä, niin tavallaan vahinko on jo tapahtunut ja voimme vain ajatella, että mitä sitten tulevaisuudessa näillä tiedolla tehdään. Ne ovat siellä ja pysyvät. Katsotaan tähän väliin, mitä ulkoministeri Erkki Tuomioja sanoi vuotojen merkityksestä. Yhdysvallat on nyt vain tätä kautta tullut tikun nokkaan. Meillä on varmasti erittäin suuri joukko muitakin valtioita, isoja ja pienempiäkin, jotka harjoittavat samankaltaista toimintaa. Tämä siis koko tietoturvakysymys on sellainen, joka muistuttaa vähän urheilun dopingia, että samanaikaisesti kehitellään ja vahvistetaan salausta, mutta myöskin tämä salaamisen purku koko ajan myöskin kehittyy, että se on tällainen päättymätön kilpajuoksu. Mitä te toivotte, että EU vaatisi? Minusta on vaadittava täyttä selvyyttä siitä, millä lailla, miksi, kenen valtuuksilla EU:hun on, EU, esimerkiksi juuri EU:nkin toimintoihin, ja se valtioista puhumattakaan ja kansallisista puhumattakaan on kohdistettu tällaista toimintaa. Ja sitten pitää olla myöskin selkeät pelisäännöt siitä, että kun meillä on hyvin tiukka ihmisten tietoturvaa koskeva direktiivit ja lainsäädäntö olemassa, niin kyllä me edellytämme, että sitä sitten muutkin kunnioittavat. Onko Suomi ollut tämän Snowden-tapauksen takia jossain yhteyksissä Yhdysvaltoihin, tai aikooko olla? Ei meillä ole suoraan tällaista kahdenvälistä ulottuvuutta tässä ainakaan vielä tullut esiin. Onko Suomelle ollut missään vaiheessa hyötyä näistä Yhdysvaltain tiedustelutiedoista? Meillä oli esimerkiksi tämä Jemen-kaappaus, jossa käytettiin monenlaisia keinoja. Meillä on tietysti yhteistyötä kaikkien ulkolaisten tiedustelupalvelujen kanssa, tietojen vaihtoa. Mutta se on tietysti hyvin rajattua, luodostua juuri sitten esillä oleviin tapauksiin tai sellaisiin, joilla on meille jotain kansallista intressiä. Ja kun tällaista tietoa vaihdetaan tai saadaan, niin se lähteistä ei ole mitään tietoa. Niitä pidetään kyllä sitten ihan salassa, voi vain arvailla, mutta ei niistä ole tietoa. Tuomioja antaa tuossa insertissä ymmärtää, että Suomikin on voinut saada tiedustelutietoa Yhdysvalloilta. Ja se nyt esimerkiksi hypoteettisesti voisi olla vaikuttanut tämän Jemenissä kaapatun Kalevan pariskunnan vapauttamiseen. Minkälaisia arvioita tämä herättää? No, tuohan on aivan spekulaatiota. Siis tässä poliitikot joutuvat puhumaan tällä tavalla ympäripyöreästi, koska he toisaalta he eivät tiedä mitään. Ja toisaalta, jos he tietävät, niin he eivät saa paljastaa näitä tietoja. Mitä tarkoitatte, että he eivät tiedä mitään? No, tässähän on poliitikko on tavattoman vaikeassa asemassa kahdella tavalla. Toisaalta tämä tilanne, valtava kansalaisoikeuksien ja henkilökohtaisen loukkaamattomuuden loukkaus, mikä tässä on tapahtunut, osoittaa, että poliitikot ovat epäonnistuneet. Ja epäonnistumisen myöntäminen aina tavattoman vaikeata. Ettekö usko, että EU-johdossa on tiedetty tästä vakoilusta? Mahdollisesti EUn
byrokraattipuolella tästä on tiedetty. En usko, että EU:n poliittisessa johdossa juurikaan tätä on tiedetty. Jos on tiedetty, niin silloin ne poliitikot, joiden tehtävänä on valvoa EU-byrokratiaa, ovat epäonnistuneet. Mutta vielä vaikeampaa on se, että poliitikot eivät tiedä, miten tästä päästään eteenpäin. Me olemme joutuneet sellaiseen tilanteeseen, jossa Yhdysvallat on tarjonnut kaikille esimerkin, tai mahdollisesti seurannut esimerkiksi Neuvostoliiton esimerkkiä aikoinaan Itä-Saksaa. Nyt kaikilla on mahdollisuus tehdä tätä. Ja onko poliitikolla mahdollisuutta sitten tai halua tai voimaa vetää sellainen raja, että kansalaisoikeudet, yksilönvapaudet ovat tärkeämpiä. Entä jos sitten kuitenkin tapahtuisi jotakin? Kuka uskaltaa ottaa sellaisen riskin? Nythän EU on vaatinut selvitystä Yhdysvalloilta. Minkälainen selvitys sieltä riittäisi niin, että häly lakkaisi? No eihän selvitys riitä, vaan tämän politiikan täytyy muuttua ja näiden tekniikoiden täytyy loppua. Uskotteko siihen? En todellakaan usko. No, tämä on presidentti Obaman kaudella, liberaalin presidentti, jolta odotukset monella ihmisellä olivat toisenlaiset häntä kohtaan. Onko tämä yllättänyt ja mikä hänen roolinsa on tässä? Tämä on varmasti yllättänyt Obaman itsensä myöskin. Hän on joutunut tässä tämän valtavan voimakkaan turvallisuuskoneiston ja turvallisuusideologian vangiksi. Kun hän tuli valittuna liberaalina presidenttinä, niin hän ei voinut tietenkään ensimmäiseksi ruveta purkamaan Guantanamoa ja ensimmäiseksi puuttua näihin, koska kaikki hänen vastustajansa olisivat välittömästi sanoneet, että emmekö me sanoneet tätä, että Obama ei välitä amerikkalaisten turvallisuudesta. Näin, hän kuitenkin julisti vaalikampanjassaan ennen valintaansa. Hän joutui jatkamaan edeltäjänsä politiikkaa, mahdollisesti ajatellen, että kunhan tässä nyt sitten muutama kuukausi on oltu, niin sitten ryhdytään näihin toimiin. Siihen ei kuitenkaan voitu ryhtyä. Tässähän näkyy se, miten valtavan voimakas tämä NSA, taikka ylipäänsä turvallisuusviranomaisten valta Yhdysvalloissa, niin kuin myöskin monessa muussa Länsi-Euroopan, puhumattakaan muista maista, on. Me olemme, tai poliitikot ovat jääneet tämän turvallisuuspuolen kehityksen vangiksi. Kiitos haastattelusta, Martti Koskenniemi.